Nyt katsotaan, mikä tää on syönyt. Tämä minä pitkällä avaimella kokkelin kiristettä silloin, kun se narisi. Ei ollut löysällä, eikä se auttanut. Kuulostaa, että ei ole tiukasta, mutta tämä on se iso pyssy, niin iso puoltuuman. Onko se nyt joten niin naittautuna tuohon kiinni? Laskeutuuko tämä perkele? Näkki vähän tarttuu. No tätä se ei kyllä ennen ole tehty. No nyt siirrys. 4 mutteria on irrotettu. Ja mikä tässä nyt on niin kummallista? Täällä on tämmöistä töhkeä. Ei tämä nyt sen ihmeellisemmätä näytä. Alumiinia on täällä pyörän pulttien juuressa. Tässä on ihan ihmeen kääpäset tuolle pultille tuo reikä. Mut ei se nyt pitäis niin ihme juttu senkään. Mikä tuossa on tuommoinen juttu? Tuossa on vähän enemmän. Mikä tää juttu nyt on? Alumiinia on tässä. Tuota nyt tuli jo äskenkin. Tämä tullu tämä pultin kannassa on semmonen boori. Sehän tullu niinku nyt tästä vähän läpi. Siinäkö tässä se vika on? Että tuohon kantaa se. Tuossa näkyy hammastus. Niin on pörkeä. Oho. Sekö on tuossa vähän enemmän. No eipä olisi uskonut, että tämmönen syy on siellä. Se on tavallaan niin pien pinta tuossa, että se uppoo siihen koko ajan ja tavallaan pitäisi koko ajan olla kiristämässä pultti. Mutta ei se nyt kyllä se kiristäminen silti tässä tapauksessa auttaa. Pitääpäs nyt tehdä sille temppu. Kahdenkymmenen minuutin. Poraa terä. Täällä tekis pienen seivauksen. Kylläpä uppoo hyvin. Kerta kiilon perään. Vielä vähän. Tuosta. No onko nyt hyvä? Piäsitkö mielessä piehän? Piäsin. Anna olla viimeinen kerta. Joko ruppee kieli laulamaan? Tälle ei saa tehdä, jos ei osso. Minä saan tehdä. Perkele, menis ohtaan tullut, kun irtos tämä tieltä. Mitenkä nyt? Narisooko? Toiselta puolelle kuuluu. Niin tekee. Sama liäke sinne. Ei
Siellä uunassa oli tuo. Mä oon poissa, kun on porattu pytty tai porattu kaasari, niin Opelissa on porasut vantti. Vai onko ne portatut vantti? Kieltämättä tuntuu, että ei oo paljon tullut kyllä katsottua, mutta ei sitä arvoita tuki on mahdollista. Peltivanteessa, kun se on se semmonen monttu sinne pyörämoottorin luona. Se ei tuohon ota. Narisoako nyt? Ei muuten narise en. Joo. Se oli 2-2. Kyllä, kyllä. Semmonen. Hyvä heippa.